Vara. Ja tervetuloa taas Levyt jonoon -osion pariin. Tänään käydään läpi diskografiaa, eli levytuotantoa orkesterilta, jota on tuossa parissa videossa jo sivuutettukin. Eli kyseessä on 85 vuonna New Yorkissa perustettu Dream Theater, eli DT:tä, ja meikäläinen on kertaalleen nähnyt tämän bändin livenä 98 vuonna helmikuussa ja toimi. Ja nykykunnosta on vähän vaikeampi sanoa, mutta väittäisin, että laulaja James Labreen ääni ei ehkä enää ole ihan samassa tikissä, mitä tuolloin 98, koska toi ääniala ja toi laulaminen on suhteellisen kuluttavaa tolla tyylillä, mitä kaveri painaa menee. Toki toimii edelleenkin, ainakin levymuodossa. Mutta historiikkia sen enempää en lähde muuta kuin kerron, että kyseessä on siis progressiivista metallia soittava orkesteri, eikä todellakaan mitään radioystävällistä materiaalia, koska biisien kestot on sitä luokkaa, että ei riitä ohjelma-aika, että rallia soitantaa pitkälti. Ja tähän puuttuu muun muassa levyyhtiö sitten 94 vuoden levyn, mitä mä nyt sekoilin, mutta levyyhtiö puuttui nyt haetaan aika kaukaa, levyyhtiö puuttui tähän, että pitäisi saada tehtyä levy, missä olisi vähän niin kuin radioystävällisempää musiikkia. No, sekin levy tässä tulee kyllä vastaan. Mutta tosiaan 89 vuonna julkaistiin ensimmäinen pitkäsoitto ja viimeisin on 2021 ja siihen väliin mahtuu yhteensä siis 15 albumia. Ja nyt mä rupean laittaa niitä kuvien kerran nippuun, eli mulla on noita, olisiko mulla 10 vai 11 bändin levyä hyllyssä, mutta otan nämä kuvat käyttöön, on pikkusen paljon helpompaa ja vähemmän sählinkiä. Eli kyseessä on todella rakas bändi itselle. Ja tuntuu olevan miljoonille muillekin. Aloitetaanko sieltä 15? Siellä 15 ottaa omakseen 2016 vuonna julkaistu levy The Astonishing. Levin oli tuottanut bändin kitaristi John Petrucci. Ja tämähän oli ihan jäätävä mammutti. Tämän takia tämä levy on siellä 15, koska tämä piti siellään sisällään 15 biisiä, 34 biisiä, 130 minuuttia kesto. Lyhyitä, pidempiä, laidasta laitaan, tosi lyhyitä, sitten vähän pidempiä. Tämmöisiä niin kuin liian sekava levy. Soitantapuoli toimii täydellisesti sun muuta, mutta niin kuin liian paljon materiaalia toisin sanoen. Outoa, koska niin kuin yleensä bändin levyillä on 6-9 biisiä, niin sitten tulee tämmöinen mammutti. 34 biisin mammutti. Mutta meikäläinenkin tältä levyltä löysi jotain huomioitavaa, eli The Gift of Music, Lord Nefarious, mikä on tuonne tango-tyyppinen, Three Days, A New Beginning, The Road to Revolution, Moment of Betrayal, Our New World. Muutamia mainitakseni. Tosiaan 34 biisiä pitää sisällään, että tää oli pintaraapasu. Mutta The Astonishing siellä 15. Siellä 14 jää Falling into Infinity, ja tämähän tuli vuonna 97. Levin oli tuottanut Kevin Shirley ja Derek Sherinian oli kosketin soittajana, ja Derek soitti vaan tosiaan yhdellä studioalbumilla. Peruvian Skies, Hollow Years, Take Away Pain, muutamia mainitakseni. Ja tämä oli se levy, missä niinku levyyhtiöltä tuli kutsu, että nyt pitää tehdä lyhyempiä biisejä, radioystävällisempiä, ja naisiakin pitäisi saada katsomaan, jotenka materiaali saisi olla pikkusen helpompaa lähestyttävää. Ja tälle levylle yhden biisin väsäs tuottaja, biisintekijä Kuru Desmond Childkin. You Not Me oli biisin nimi, ja
Eihän sitä tullut mitään. Ei kyllä toi Desmond Charkin noita huteja ampuu. Se ei toiminut ollenkaan. Mutta Mimmejä tosin taisi vetää katsomoon tämän levyn myötä, mutta tosifanit oli ihmeissään. Ja mä en tiedä, onko mä nyt itse tosifani, mutta tää on huomattavasti kevyempi levy kuin moni muu bändin tuotannossa. Se oli siellä 14. Siellä 13 löytyy bändin debyyttialbumi When Dream and Day Unite. Ja levyn oli tuottanut Terry Date, Steve Sinclair ja Dream Theater. Ja tällä ekalla vinyylillähän laulo Charlie Dominici. Tällä tosiaan debyyttialbumilla ja tämän jälkeen bändiin hyppäsi Kevin LaPree. Kyllä, kuulitte aivan oikein, Kevin LaPree, koska bändissä oli Kevin Moore niminen kosketinsoittaja tuolloin alkuvaiheessa, niin kahta Kevinia bändiin ei saanut, tai ei tykätty, vaan sun pitää ottaa joku muu nimi käyttöön, ja Kevin LaPree otti toisen nimen käyttöön, joka sattui olemaan James, ja siitä lähtien James LaPree on tullut tutuksi Dream Theaterin keulilla. Ja aika jännä juttu sinällään, koska bändistä löytyy kaksi Johnia. Eli kitaristi John Petrucci ja basisti John Mujang. Ja miksei nämä kaverit joutunut toinen vaihtaa nimeä. Ja aika hauska aasinsilta, että rumpali Mike Portnoy, joka sitten vaihtui rumpaliksi, tai joka sitten hyppäsi sivuun bändistä, niin tilalle tuli Mike Mangini. Eli omituisia yhteensattumia. Niin. Mitä mä en olin kertomassa? Niin, James LaPree hyppäsi tämän debyyttialbumin jälkeen jameihin mukaan. Ja tämä debyyttialbum piti sisällään Fortune Lies, Yitchi Jam, mikä on instrumentaalibiisi, ja Afterlife. Kaiken kaikkiaan ihan hyvä levy. Että sanotaan, että parempi nykypäivänä kuin silloin, kun tuo levy tuli. Silloin se ei hirveästi herättänyt vielä mitään kummallisia väristyksiä, mutta seuraava levy kenties rupesi sitä tekemään. Eli debyyttialbumi oli siellä 13. Siellä 12 jää tai putoaa vuoden 2009 tekele Black Clouds and Silver Linings. Levyn oli tuottanut John Petrucci, Mike Portnoy. 6 biisiä ainoastaan levyllä, Wither, Rite of Passage ja The Best of Times, jäänyt mun päähän. 6 biisiä, 75 minuuttia, aika pitkiä ralleja. Nämä on vähän nämä sanotaan kymppisiän, 8-90-sian, niin nämä on aika ympäripyörätä nämä levyt. Nämä on hyviä levyjä, mutta näistä ei oikeastaan niin kuin irtaannut yhtään mitään. Nämä on tämmöisiä tasaisen varmoja. Soittopuolihan bändillä on toiminut aina, siitä ei ole mitään epäselvyyttä, mutta aivan tasapaksuhkoja isossa kuvassa. Mutta se oli tosiaan siellä 12. Siellä 11 pitää bändin nimikkolevy Dream Theater, joka julkaistiin vuonna 2013. Levy oli tuottanut kitaristi John Petrucci, The Enemy Inside, The Looking Glass, The Bigger Picture, Behind the Wheel oli irrotuksia, mitä jäi itsellä tästä levystä mieleen. Samanlainen kommentti kuin tuohon edelliseenkin, että tasapaksua, ei mitään jäätäviä muistoja. Tääkään levy herätä, mutta hyvä levy kaiken kaikkiaan. Siellä 10 on sitten 94 tekele Awake. Levin oli tuottanut John Burrell ja Dwayne Barron. The Silent Man, The Mirror, Lifting Shadows of a Dream, Space Dive West, muun muassa. Ja tämän levyn tiimoilta sitten ruvettiin levyyhtiön puolelta kertoen, että nyt kevennätte vähän tunnelmaa ja rupeatte tekemään aavistuksen lyhyempiä ralleja. Toki tälläkin levyllä Silent Man oli hyvinkin kevyt biisi, mutta lisää piti saada ja vähän lyhyempiä. Eli Awake oli siellä 10. Sieltä 9 löytyy meikäläisen papereista
2019 vuoden tekellä Distance Over Time, John Petrucciin tuottama levy, ja Untethered Angel, Paralyzed, Out of Reach, Pale Blue Dot, tasapaksua, ihan ok biisejä, mutta ei mitään suuria tunteita herättäviä levyjä. Soittopuoli on kohdellaan ja kyllähän nämä jyrää, kyllähän nämä yksikään levy näistä ei ole huono, että se nyt on taivahan tosi. Mutta tosiaan Distance Over Time siellä 9. Sitten tullaan jo siellä 8, josta löytyy Six Degrees of Inner Turbulence. Eli tämä levy julkaistiin vuonna 2002 ja John Petrucci ja Mike Portnoy oli tuottanut tämän tekeleen. Misunderstood, Solitary Shell, About to Crash, Grande Finale. Tähän pätee käytännössä ihan samat tarinat kuin näihin 3-4 edeltävään. Ei mitään uutta taivaan alla. Tasaisen varmaa työskentelyä. Tää on niinku tasalaatusta. Tää bändin tuotanto käytännössä. Siellä 7 Train of Thought, joka julkaistiin vuonna 2003. Mike Portnoy, John Petrucci tuottajana. Ja S.I.M., Endless Sacrifice, Stream of Consciousness. In the Name of God, pikkusen hankalia biisin nimiä, 7 biisiä, 69 minuuttia kesto, kertoo pitkälti biisien mitoista, eli Train of Thought, siellä 7. Sitten siellä 6. Ja tällä kyseisellä levyllä soitti nykyrumpali Mike Mangini ensimmäistä kertaa. Levy julkaistiin vuonna 2011 ja totteli nimiä A Dramatic Turn of Events. Levin oli tuottanut John Petrucci ja tosiaan rumpaliksi oli valikoitunut Mike Mangini. Build Me Up, Break Me Down, This Is The Life, hieno biisi, On The Backs Of Angels. Hyviä, nyt alkoi jo niinku biisit irtaantua ja erottua. This Is The Life on hieno biisi, todella upea. Henkilökohtaisesti tykkään, ja no niin kuin mä en näistä kaikista tykkään, mutta niin kuin tämmöisiä niin kuin selkeitä piikkejä löytyy. Sitten tullaan top 5, ja viidenneltä sieltä löytyy bändin tuorein ja viimeisin tekele A View From The Top Of The World, 2021 vuoden tekele. Tosiaan John Petrucci oli tuottanut, ja tää on pommin varmaa jyystöä. The Alien, Answering the Call, Invisible Monster, Sleeping Giant, Awaken the Master. Oliko tällä levyllä 7 biisiä ja mä mainittiin nyt jo 5. Tää on hyvä levy. Tää on raskas tunnelmainen levy, mutta tää on helvetin hyvää soitantaa. Tää on niinku... Bändi on niin tikissä. Ja tää on tosiaan vuoden 2021 tekele. Siellä 4 on meikäläinen arponut levyn, joka julkaistiin 2007 vuonna. Systematic Chaos, Mike Portnoy ja John Petrucci tuottanut. Forsaken, Prophets of Four, The Ministry of Lost Souls. 8 biisiä, 78 minuuttia. Ja aivan järjettömän hyvää työtä tääkin. Mä toistan itteeni, mutta tämmösiä nämä levyt on. Ei virheitä. Tää on niinku se kummeli joku sketsi. En muista mikä Jussi Pattitossin bändi siinä oli, kun kaksi kaveria vaan sanoi, että me ei tehdä elämässä virheitä. Me soitetaan täydellisesti ja me ei tehdä elämässäkään ikinä virheitä. Ja... Näin. Se oli tämmönen kummeli aasinsilta. Eli se oli Systematic Chaos vuodelta 2007 siellä 4. Sitten tullaan top 3 ja alkaa jyvät erottua nakanoista. Siellä 3 on 99 julkaistu Metropolis Part 2, Scenes from a Memory. Ja tälle levylle tuli Derek Sherinian tilalle Jordan Roots soittaa koskettimia. John Petrucci ja Mike Portnoy oli tuottanut tämän levyä. Strange Deja Vu, Fatal Tragedy, Through Her Eyes, Home, The Spirit Carries On. Spirit Carries On on semmoinen ralli, mikä saa naiset kyynelehtiin katsomassa, kun
katsomossa, mutta niin kuin keikoilla ihmiset itkee tyyliin, kun tämä biisi soi ja päättää tietynlaisen osion keikalla, mutta tämä on hyvä levy. No niin kuin nämä kaikki on hyviä levyjä, mutta tässä alkaa niin kuin irtaantua ja alkaa tulee tunteita pintaan, kun näitä Eli se oli siellä 3 ja sitten hieman yllätykseksi kaikille meikäläisen siellä 2 löytyy 92 tekele Images and Words. Ja tää oli tosiaan levy, jolle tuli James LaPree ensimmäistä kertaa laulaa. Ja levyn oli tuottanut David Prater. Ja legendaarisia biisejä. Pull Me Under, Another Day, Take the Time, Metropolis Part 1. Tää oli kova. Tää oli 92 vuonna. Tää oli ihan järjettömän kova levy. Tää on niinku bändin tämmönen kivijalka, joka on luotu 92 vuonna. Mutta meikäläinen löysi vaan vieläkin paremman levyn bändin tuotannosta. Ja ykkössija mun sydämessä pitää 2005 vuoden tekele Octavarium. Levyn oli tuottanut Mike Portnoy ja John Petrucci. Ja tää biisilista on niin jäätävä. The Root of All Evil, The Answer Lies Within, I Walk Beside You, Panic Attack, Sacrifice Sons, mikä on aivan jäätävä hieno biisi. Octavarium, mikä on 24-minuuttinen eepos, tämä on ihan käsittämätön. Ja Sacrifice Sunshan tehtiin ton VTC-iskujen jälkeen omistettu tohon teemaan kyseinen biisi. Ja tämä on massiivinen levy. Tämä on niin totaalinen tykkilevy, että tätä ei voi ohittaa. Tämä ei ole semmoista levyä tämän bändin tuotannosta, mikä Octavariumin pesis. Ja näin ollen 8 biisiä, 75 minuuttia. Ihan ehdoton helmi. Ei kahta sanaa. Images and Words yllättäen jäi 2, mutta tämä oli mun mielipide. Sun mielipide voi olla ihan toisenlainen. Jos löytyy mielipide tosiaan, koska tämä bändihän jakaa porukkaa 2 osaan. Joko ei voi sietää täydellistä musisointia, tai sitten ei vaan tykkää proge-metallista. Mutta pitkälti tämmöisiä tavanomaisiakin rockibiisejä, heavy metallibiisejä bändiltä löytyy. Näin mä sain Dream Theaterin pakettiin ja tähän meni alle 20 minuuttia. Tähän meni yllättävän hienosti. Mutta pistetään tää homma pakettiin. Sun top 3 voi olla ihan toisenlainen. Jos on jotain palautetta, mitä antaa, niin laita se tuohon kommenttikenttään, niin katsotaan, miltä näyttää sun top 3, jos semmonen löytyy. Mutta kyllä tää oli tässä. Kiitos kun katsoit ja ennen kaikkea kuuntelit. Palata. Digi. We'll be right back.